Pikkusisko. Kato sua. Tomi. Juha, tässä mun veli Tomi. Varsin miellyttävä tavata viimein. Kuten myös. Äiti ja isä, Tomi tuli. Tomi, äitin pieni kulta. Puhu, miten meni lento. Kiitos, oikein hyvin äiti. Hei. Todella hienoa täällä. Niin. Tomi, tuu mun viereen istuun, voidaan vaihtaa kuulumisia. Tietysti. Oi, onkohan ihan hyvä idea, että Tomi ja Jonna istuu vierekkäin? Kuinka niin? No kun Tomilla ja Jonnalla on toistensa seurassa tapana vähän, no, taantua. Taantua? Et sä kiinni! Nyt, Jani-Petteri ja Jonna Erika, loppu se juokseminen täällä. No niin, nyt tämä on arvokas tilaisuus. Nyt molemmat käyttäydytte ja omille paikoille siitä. Kulta, kulta. Onko kaikki ihan hyvin? On, totta kai. No niin, nyt kun tässä on kaikki saapuneet paikalle, niin ehkä on syytä sanoa pari sanaa. Nyt, Tomi Kalevi, pitääkö sinut laittaa jäähylle? Ei, sori. Niin. No, ei kai siinä sen kummempaa muuta kuin, että käykäähän pöytään käsiksi ja... Älä syö mun lautaselta! Toi aloitti! Toi loppusen ruuan kanssa vehtaaminen, niistä on kalliilla hinnalla pitopalvelulle maksettu! Mauri, me ollaan sovittu, että lapsille ei huudeta, vaan keskustellaan nätisti asiat. Jonna ja Tomi nyt nätisti! Onko pakko rouskuttaa noin lujaa? No, nää on muroja ja nyt sattuu rouskumaan. Me avautuu siihen sun päiväkirjaan niinku siitä 3B-Markuksesta. Saa lukea mun päiväkirja, mä tiedän, että mä muutan Los Angelesiin. Vain minun kuolleen ruumiini yli, sinä et muuta mihinkään. Iskä, mä oon jo 32, mä saan tehdä mitä mä haluan. Mä voin muuttaa tai ottaa vaikka tatuoinnin. Ja nyt meni raja yli, sinä et mitään tatuointia ota, Herra Jumala. Nyt, kuule. Jos sinä olisit, Mauri, joskus ollut kotona, niin ei olisi tämmöistäkään katastrofia. Kuule, minä niitä muksuna reeneihin vein harva se päivä. Muksumäkiminen! Hienot juhlat! Ole sinäkin välillä hiljaa. Kuulkaa, täällä on kaikki laitettu kuntoon, että täällä räyytte menemään. Häpeä poika! Iskä, mä oon jo 56, sä et voi tulla enää käskeen mua! Älä sinä väitä vastaan, poika, nyt sä oot kunnon selkäsauna, minä näytän sinulle! Älä nyt rupee hakkaamaan sitä, hyvä! Isoisä äiti! Kuka kehtaa häiritä hautarauhaani ja näitä arvokkaita juhlia? Etkö sinä, äiti, ikinä lakkaa puuttumasta minun elämää? Tuon puoleisistakin tulet kertomaan, että miten minun pitää lastani kasvattaa. No, lopettakaa nyt, hyvänä aikaa! Mitä täällä tapahtuu? Nämä aikuisten ihmisten aikuiset hääjuhlat. Täällä on champagne-maljat katettu. Makaronit tuotu tänne ja on pitsiset liinat ja ruusuja ja champanjaa. Hävetkää. Täällä on minun esimieheni paikalla. Häntä hävettää tällä hetkellä aika paljon. Minä olin kutsunut tänne yllätysvieraan. Kymppilinjan. Kymppilinja. Kymppilinja. Katsokaa, miten kiusaantuneita poikia he ovat. Jos mä saan nyt pyytää, niin koitetaan käyttäytyä niin kuin ihmiset. Minun omissa häissäni. Kiitos. Oikein paranormaalisti hävettää. No, anteeksi vaan, että tämä nyt tämmöiseksi ryöstäytyi tässä. Anteeksi, kulta ihan kauheasti. No joo. Siis miten nyt me aikuiset ihmiset oikeasti näin lapsellisen juttimaisesti aletaan? Todella pahoillani siitä, että me ollaan näin hirveän riihimäkeläisiä. No ei se nyt haittaa, mutta jatketaan tästä eteenpäin. Niin kuin mitä näistä... Anteeksi, että minä olen myöhässä. Oi, Jonna! Miten kaunis morsian. Äiti, suvaitsit sitten saapua paikalle. Anteeksi. Arvaanko kivaa, kun muiden mutsit on ollut täällä koko päivän? Tää yksi tuli ennen sua tänne, vaikka se on kuollut! Mä vihaan sua! Ja kymppilinja! Soittakaa se minun ja Jonnan rakkauslaulu, niin kuin olis jo! Jos et sä nyt haluu sitten mennä 3B-Markuksen kanssa naimisiin! Hyvää iltaa, putous! Hyvää häväkin! Tällaisena iltana, kun tuuli
Mä voisin tanssia vaan sunkaan ja antaa auringon nouskaa. Vaikka tää on mun kanssa, tää ei oo niin kaukana kaan. Tää ei oo. Vaikka tää on mun kanssa, tää ei oo niin kaukana.